Niin kuin linnun poika, joka kurkkii pesästään, tuulikin nyt kutsuu meitä lentämään. Niin se on meillä ihmisillä kuin linnun poikasilla kevätsäässä. Hetken asumme kotipesää, kunnes lennämme pesästämme. Tämän vuoden yhteisvastuukeräyksessä tuemme nuorten pesästä lentoa. Tulee miesten iltaan rakentamaan linnunpönttöjä perjantaina 9. toukokuuta kello 17 tänne Kokkokankaalle. Ja tuolla takana niin kaukana näkyvään Kokkokankaan huoltorakennuksen eteen. Tervetuloa tekemään yhdessä hyvää.